Kolera oli vakava vatsatauti, bakteerin aiheuttama tauti, johon 1800-luvulla ei ollut parannuskeinoa. Nykyään se hoidetaan suonen sisäisellä nesteytyksellä eikä ole juurikaan mikään ongelma. Ensimmäinen kolerapandemia iski Turkuun 1831. Piakkoin perustettiin 2 kolerasairaalaa kaupunkiin ja 2 kolerahautausmaata. Ja me ollaan nyt toisella niistä, eli Tallimäen kolerahautausmaalla. Aikalaiset kutsuivat sitä Linnanfeltiksi, mutta tämä Tallimäki-nimitys tulee oletettavasti siitä, että linnan hevostallit sijaitsivat täällä 1500-luvulla. Täällä oli arkeologiset tutkimukset 2011-2018 ja kaiken kaikkiaan täältä on löydetty lähes 500 hautaa. Tästä risteyksen alueelta on löydetty noin 45 ja tuolta kauempaa päiväkodin alueelta on yli 400 hautausta. Epidemioita oli 9 kaiken kaikkiaan 1800-luvun aikana ja ei tiedetä milloin tänne Linnanfeltille viimeksi haudattiin, mutta lehtitietojen perusteella tiedetään se, että 1895 valitettiin jo sitä, että molemmat kaupungin kolerahautausmaat olivat huonolla hoidolla ja tänne jopa kipattiin lantakuormia ja muuta. Eli hautausmaa oli silloin jo unohduksen tilassa tai huonossa hoidossa. Ja 10 vuotta myöhemmin tänne rakennettiin Topeliuksen koulu ja alettiin rakentaa tätä puutaloaluetta tänne Portsaan. Ja hämmästykseksi löydettiinkin ihmisten luita tässä Topeliuksen koulun edustalta. Eli noin 10 vuodessa tämä hautausmaa oli painunut unholaan. Koleraa hoidettiin silloinkin eristämällä, eli ihmisiä laitettiin karanteeniin. Ja perustettiin just näitä erityisiä sairaaloita, johon sitten sairastuneita koottiin. Ja yhtymäkohta sillä tavalla voi olla tähän nykypandemiaan myöskin, että ne olivat ne ulkomailla käyneet ja matkalaiset, jotka saattoivat tuoda mukanaan sitten sitä tautia. Tuosta päiväkodin kohtaalta tosiaan hautausmaa ja vainajat on nyt tutkittu ja poistettu, mutta tässä kadun alla edelleen. Ja sitten tuossa puutalojen välikössä niin hautausmaa on olemassa. Ensimmäiset löydökset löytyi tuossa koulurakentamisen yhteydessä ja sitten aina asia painui unholaan. Ja sitten erilaisten tässä kadulla tehtyjen katutöiden ja kunnallisteknisten kaivantojen myötä sitten aina törmättiin ihmisluihin. Ja lopulta sitten se hautausmaa päätyi muinaisjäännösrekisteriin, että tässä nyt on aika laaja. Monta tuhatta neliötä laaja hautausmaa. Aluksi ajatus oli niiden varhaisten löytöjen perusteella, että tänne olisi haudattu ehkä, että löydettiin vain miesten luurankoja, että täällä olisi sotilaita ja vankeja. Mutta sitten näissä isoissa kaivauksissa selvisi, että siellä oli ihan tavallisia naisia, lapsia ja kaiken ikäisiä. Eli tavallisia kaupunkilaisia olisi haudattu tänne.